tuosta liittovaltiosta puhuttiin tai ainakin jonkun verran, ja nyt tätä niin kuin totalitarismia, EUn luonteen totalitarismia, niin kysytään ensin näin, että kun kerran Kiina, jos on imperialistinen tai Venäjä on imperialistinen, niin sitähän kritisoidaan, mutta EUn imperialismihan ei kritisoida. Kuinka pitkälle itään EU tavallaan haluaa laajentua? Minne se imperialismi tavallaan päättyy, vai onko näin, että se haluaa nimenomaan ajaa tätä enemmänkin tämä totalitarismia kansallisvaltioita kohtaan, vai onko se molempia, jos jollain tavalla sain tämän kysymyksen niin kuin siihen muotoon, että ymmärsitte, eli tämä laajentumistarve itäänpäin ja sitten myös samaan aikaan tämä tämmöinen vallan ottaminen täältä kansallisvaltiolta ja keskittäminen, niin onko tämä niin kuin molempia vai keskittyykö se millä tavalla, niin kuin, mikä sen agenda tai tavoite on? Niin usein näissä imperiumihankkeissa on tavoitteena se loputon laajeneminen. Ja usein imperiumi, kun se lakkaa laajenemasta, niin se vähän niin kuin menettää merkityksensä, kasvuvauhtinsa ja alkaa sitten hajoamisprosessinsa. Ja tässä näyttää nyt nimenomaan tässä EUn itälaajenemisessa, paitsi että se on samalla toteuttanut Yhdysvaltojen geopoliittisia etuja. Täytyy muistaa, että Yhdysvallat toisen maailmansodan jälkeen on ollut se ratkaiseva poliittinen toimija sen takaamisessa, että Euroopan unioni tai siis sitä aikaisemmat Euroopan integraation muodot edes syntyivät. Ja Euroopan unioni on pystynyt olemaan olemassa ainoastaan siksi, että se on niin kuin toteuttanut Yhdysvaltojen etua, koska kaikilla tämmöisillä imperiumiprojekteilla on aina se, että niillä pitää olla yksi tai kaksi tai siihen suuntaan niin kuin hegemoni, eli tämmöinen niin kuin suunnannäyttäjä, joka tarvittaessa myös niin kuin alistaa muut siihen yhteiseen ruotuun. Euroopasta toisen maailmansodan jälkeen ei löytynyt yhtään tämmöistä hegemonista valtiota. Saksa oli lyöty maanrakoon, Ranska oli erittäin heikko toisen maailmansodan jälkeen ja alkoi menettää tätä imperiumaa Afrikassa ja muualla päin maailmassa. Niin se oli sitten luonnollisesti Yhdysvallat. Ja ranskalainen antropologi ja geopoliittinen geopoliitikko Emmanuel Todd sanoi jo 2014, että Euroopan unioni lähti Ukrainan aroille kohtaamaan kohtalonsa. Eli nyt jos että se on ollut tämmöinen, Euroopan unioni on nähnyt loppumatonta tarvetta sille, että heidän suuryhtiöilleen ja finanssipankeilleen löytyy uusia markkina-alueita. Ja nyt jos he epäonnistuivat tässä omassa Ukraina-projektissaan, niin aivan kuten Emmanuel Todd ilmoitti, niin se voi merkitä koko Euroopan unionin hajoamista. Ja tähän viittaa myös se, että sotien jälkeen, muun muassa ensimmäisen maailmansodan jälkeen, häviäjäimperiumit ovat alkaneet sitten hajota. Muun muassa Itävalta-Unkarin keisarikunta alkoi hajota sitten ensimmäisen maailmansodan jälkeen. Samoin kuin Osmanien valtakunta, eli nykyinen Turkki. Joo, kiitos Sakaria. Sitten Olli. Joo, tästä tulikin paljon tärkeää asiaa. Mä palaan ehkä, jos sallitte aivan lyhyesti tähän, mitä puhuttiin näistä Suomen, enemmän suomikeskeisesti äskettäin. Eli Suomessahan, kun mä puhuin näistä narratiiveista, korostetaan aina tätä EUn yhtenäisyyttä. Ja sehän näkyy tässä Unkari-keskustelussa että vaikka jäsenvaltioilla oikeasti perussopimusten mukaan on oikeus Euroopan unionin neuvostossa, eli siellä missä ministerit ja valtionpäämiehetkin ja muut päättää asioista, äänestää haluamallaan tavalla, niin kuitenkaan sitä sitten ei olekaan sitä vapautta. Eli tosiasiassa, jos ei äänestä oikein,
niin sitten rikkoo tätä yhtenäisyyttä. Ja sitten tämä valevasemmisto-käsite, niin tämä on kaikki, jotka on vasemmistolaisesti Suomessa äänestänyt, niin kannattaa aina tosiaan miettiä sitä, että tämä on erittäin hyvä, että Sakari nosti tämän esille jälleen kerran. Eli kun ajatellaan, että meillä on vasemmistoliitto, joka kannattaa NATOa, euroa, pääomien vapaata liikkuvuutta ja lisäksi EU-integraatiota, niin mikä se semmoinen vasemmisto sitten on? Herää kysymys, että mikä se semmoinen vasemmisto on? Eli osa tätä suomalaisten vedättämistä on ollut erittäin laaja poliittinen konsensus. Yhtä lailla myös keskustapuolue, joka aikana oli erittäin EU-kriittinen, niin siellä onnistuttiin taitavilla operaatiolla vaientamaan EU-vastustus. Ja Esko Ahohan lähti tai silloisen EUn takumieheksi ja sai keskustapuolueen ohjattua loppujen lopuksi EU-jäsenyyden kannalta. Eli Suomessa, miksi tämmöistä kansalaiskeskustelua, mitä mekin tässä käydään, pelätään, on se, että se kyseenalaistaa narratiiveja ja kyseenalaistaa olemassa olevia rakenteita ja saattaa naurunalaiseksi tällaisia niin kuin mukamas vasemmistolaisia tai mukamas maaseutua puolustavia puolueita, jotka on kuitenkin vuosikymmeniä tehnyt koko ajan hallaa Suomelle. Niin kuin muistetaan, että kun elvytyspaketti hyväksyttiin, niin keskustapuolueellahan oli valtiovarainministerin paikka. Ensin Katri Kulmuni ja sitten Matti Vanhanen. Mitä tulee tähän imperiumiajatteluun, niin tämä on juuri näin kuin Sakari sanoi varmastikin. Ja tähän kuuluu se, että tähän pyritään myös nyt luomaan selkeästi tämmöinen militarisoiva ja voimankäytön elementti. Ja itse esitin, kun olin eurovaaliehdokas vuonna 2019, silloin vielä toisessa puolueessa kuin nykyään, niin esitin sen, että EU-sen pyritään luomaan tämmöinen niin kuin militaria elementti ja EU-armeijan sen takia, että sitä voidaan käyttää tarvittaessa jäsenmaissa sellaisia suverenistisia ja itsenäisyysmielisiä liikkeitä vastaan. Ja viimeaikaiset tapahtumat on saanut mut entistä enemmän vakuuttumaan siitä, että kun tämä hermostuneisuus täällä kasvaa, otetaan valtavasti velkaa, samaan aikaan halutaan lähteä Ukrainaan, samaan aikaan halutaan laajentua, niin on erittäin mahdollista, että EU-kriittisiin kohdistetaan jopa tämmöistä niin kuin aseellista voimaa EUn alueella, tämmöisiä konspiratiivisia pidätyksiä tai muuta. Eli uskon, että jopa, tai pidän todennäköisenä, että EU-vastaisuudesta, niin siitä jopa tehdään jollain tavalla kriminalisoitu teko. Ja Suomessa on niin kuin nimenomaan, miksi tätä keskustelua käydään näin, kun aikaisemmin puhuttiin, että miksi ei kerrota ihmisille, niin se on nimenomaan se, että ei voida kertoa kaikkia, mihin ollaan menty ja sitouduttu, mutta jotta estetään monipuolinen keskustelu, niin koko ajan pyritään mediassa ja puoluekentässä hakemaan tämmöistä konsensusta, jotta niin kuin tavallaan näitä olemassa olevia narratiiveja ei kukaan pääsisi haastamaan. Ja siinä on perussuomalaisilla tähän loppuun sanon nimenomaan, joka Sakarikin nosti esiin, ollut tärkeä rooli, eli valeopposition rooli, jossa siis puolue on meuhkannut maahanmuutosta ja meuhkannut, kyllä se vähän EUstakin puhuu, mutta sitten ratkaisevilla hetkillä aina tehnyt just niin kuin pitää, eli nyt haluttiin yhteisvelkaa ja Persu oli valtiovarainministerinä, Soini hyväksyi aikanaan Kreikan paketit, perussuomalaiset opetti elvytyspaketin vastustamisen eduskunnassa ja niin edelleen. Eli tällä valeoppositio-operaatiolla nimeltä perussuomalaiset on nyt tärkeä rooli Suomen politiikassa, jotta on saatu niin kuin ihmisiä vedettyä lipanalta. Ja samaan aikaan, kun on kulunut aikaa kaiken maailman rasismikohuihin Suomessa, niin samaan aikaan jatkuvasti Euroopan komissiolta tulee lisää lakiesityksiä EU-integraation tiivistämiseksi, mitä erilaisimmilla alueilla. Et näin. Voinko kommentoida tähän väliin sitten? Mielellään. Olli nosti etevästi esille tämän demokratian alasajon EU-alueella tällä hetkellä. Ja viittaan tässä Harvardin yliopiston kansainvälisen poliittisen talouden professorin Dani Rodrikin havaintoon siitä, että globalisaatioprosesseissa valtioilla on valittavanaan kaksi kolmesta, eli demokratia, kansallinen suvereniteetti ja sitten
taloudellinen integraatio. Ja tällä hetkellä, kun Euroopan unionista yritetään saada sitä imperiumia ja sille nimenomaan sitä suvereniteettia, mutta sitten halutaan tätä globalisaatiota jatkaa, niin tämän perusteella on sitten luonnollista, että EU haluaa ajaa alas demokratian, jotta se ei uhkaisi tätä EU-liittovaltiokehitystä. Ja tällä hetkellä on valtava määrä niitä esimerkkejä ympäri Eurooppaa, jossa tämä niin kuin ihan meidän silmien edessä tapahtuu. Romaniassa oli presidentinvaalien ensimmäinen kierros joulukuussa, ja siellä ne voitti ehdokas, joka oli EU-vastainen, oli NATO-vastainen, vastusti Naton suurinta sotilastukikohtaa Romaniassa. Sellaista tukikohtaa, jota olisi tarkoitus käyttää Ukrainan alueella siinä tapauksessa, että Euroopan unioni liittyisi tähän sodankäyntiin siellä. Että se Euroopan unionin nyt uusi realiteetti on se, että demokratia toimii ainoastaan tiettyjen raamien sisällä. Eli saat toimia vapaasti poliittisesti, kun olet samaa mieltä keskeisistä poliittisista asioista. Ja esimerkiksi tämä perussuomalaiset puolue, joka on ottanut nyt niin kuin maahanmuuton kärkiteemakseen ja unohtanut käytännössä kokonaan EU-vastaisuuden ja eurovastaisuuden, jopa suoraan tukee nyt sitä EU-integraatiota muun muassa tässä EUn ulko- ja turvallisuuspolitiikan ja sotilaallisen varustautumisen alueella, niin ei ole minkäänlainen uhka, koska perussuomalaiset tukee euroaluetta, tukee EU-integraatiota, tukee NATOa. Ne on ja myös taloudellista uusliberalismia, uusliberalismia, jonka tarkoituksena on myös viedä kansallisvaltioilta ne välineet, joilla ne pystyy olemaan itsenäisiä. Joo, kiitos Sakari. Semmoinen asia tässä tuli myös mieleen, että lippu. Eli lippuhan on semmoinen vahva vallan ja semmoisen omistuksen merkki. Eli aina jos jotain uusia maita vallotetaan, niin lippuhan sinne isketään heti ensimmäiseksi uuteen maahan pystyyn. Ja sillä sitten julistetaan, että tämä on meidän hallinnassa tämä maa, tämä alue. Ja kaikki symbolit, ne on hyvin tärkeitä tämmöisessä niin kuin imperialistisessa projektissa. Niin sen takia on mielenkiintoista miettiä sitä, miten tämä EU-symboli, EU-lippu, miten se on ujutettu Suomessa joka paikkaan. Vähän just silleen vaivihkaa. Muistan, kun se ilmestyi noihin autojen rekisterikilpiin. Ja se on pikkuhiljaa se on tuotu sinne, tänne, tonne. Ja nythän se on ihan joka paikassa. Ja jos menet vaikka suurlähetystöön, niin siellä on aina sitten yhtäläisesti samankokoinen EU-lippu Suomen lipun vierellä. Eli ne on niin kuin rinnastettu. Eli ei ole niin, että siellä on tämä niin kuin Suomen valtion, itsenäisen valtion lippu ja sitten jossakin ilmoitetaan, että me ollaan myös osa tätä Euroopan unionia, vaan tämä niin kuin EUn valta ja Suomen valtion olemassaolo on niin kuin rinnastettu samantasoisiksi asioiksi. Ja tämä ei ole mitenkään sattumaa, vaan siis tämä on sitä määrätietoista liittovaltiokehitystä. Ja on mielenkiintoista se, että minkälaisia shokkiaaltoja se on sitten herättänyt suomalaisessa yhteiskunnassa, että kun esimerkiksi joku kävi polttamassa EU-lipun
Ja sitten jos seuraa sitä keskustelua, mikä liittyy tähän EU-lipun polttamiseen, niin senhän pitäisi olla tämmöinen, eihän kyse ole mistään pyhästä asiasta kuitenkaan. Kyse on nyt vaan niin kuin yhdestä EU-lipusta, niin minkä takia suomalaiset suhtautuu siihen niin tunteella? Ja minkä takia suomalaisilla on sellainen käsitys, että se on ihan hirveän radikaalia, jos nyt joku käy EU-lipun polttamassa. Se on vähän niin kuin, tuntuu, että on vähän semmoista kollektiivista ajatusta, että se on vähän niin kuin pyhän häväistys. Mutta sitten jos tarkastellaan, että onko asia näin, niin eihän siinä ole mitään pyhää, eihän se ole mikään suojeltu asia sinällään. Että jos nyt verrataan vaikka näihin Koranien polttamiseen sun muihin, niin EU, niin siihen ei pitäisi liittyä mitään semmoisia kovinkaan syviä tunteita. Niin mun mielestä se on aika erikoista ja mielenkiintoista lähteä pohtimaan sitä, että minkä takia just suomalaisilla on niin vahva tunneside siihen Euroopan unioniin. Että mistä se johtuu ja miten se on syntynyt ja mitä sille pitäisi tehdä. Herääkö sulla Olli tästä jotain? Joo, tämä lippuhomma on erittäin mielenkiintoinen. Suomessahan sitä käytetään erittäin taitavasti propagandan välineenä. Sehän on nyt ilmestynyt, olen havainnut myöskin joihinkin kunnanvaltuustoihin ja hyvinvointialueiden sisätiloihin Suomen lipun rinnalle. Se on nykyään Helsinki-Vantaan lentoasemalla on ympärivuorokautinen EU-liputus. Siinä on toki myös Suomen lippu, mutta näin. Eli suomalaisilla on sairaaloinen pakkomielle tällä vallanpitäjäeliitillä tähän EU-lippuun. Se on nykyään näyttää olevan pääesikunnassakin on Naton ja EU-lippuja ja presidentinlinnassa on Naton ja EU-lippuja. Se on semmoinen osa, se on viestintää, kun tiedetään, että siinä on kameroita paikalla. Se on erittäin taitavasti rakennettua viestintää, jolla pyritään luomaan tätä, vahvistamaan nimenomaan tätä vaihtoehdottomuuden narratiivia. Se on pysyvä asia, josta ei voi päästä eroon, joka ei voi muuttua. Se on ikään kuin staattinen juttu. Se on yhtä lailla staattinen juttu kuin joku kallio tai joku tällainen, että se on niin kuin, ei ole mitään. Kukaan ei koskaan kysy, että voisimmeko me olla erilaisia tai voisimmeko tehdä jotain eri tavalla. Ja tämä lipun käyttö ja sen laittaminen vaikka suurlähetystöihin, niin se on osa tätä. Ja mä en tiedä, tekevätkö kaikki EU-maat niin, mutta Suomella se näyttää olevan erityisen pölhöä. Ja siinä on ihan tarkoitus se, että sillä niin kuin myydään tätä tiettyä kokoomusruotsalaista propagandaa sanomaa. Se on mun näkemys tästä. Ja vahvistetaan tämmöisiä tiettyjä narratiiveja. Pieni välispiikki tuohon. Eli mä oon nyt sitä mieltä, että siis liittymisen jälkeen, kun EU-hun liityttiin, meillä on tullut niin paljon uusia nuoria aikuisia, että tästä EUsta pitäisi järjestää uusi äänestys. Kiitos. Joo, kiitos. Ja sitten Jussi. Oliko Sakarilla tuohon äskeiseen vielä? Mulla on vielä nyt tämä viimeinen kysymys teille molemmille ennen sitten mun puolta, mutta jos Sakari haluaa kommentoida tuohon lippukautta symboliikka-asiaan, niin ilman muuta. Mielelläni kommentoisin. Joo, kuten olen jo tuonut toistuvasti tässäkin lähetyksessä esille, niin Euroopan unionin tavoite on muodostua valtioksi. Ja jokainen valtio, jotta sen kansalaiset olisi uskollisia sille valtiolle, tarvitsee vahvan identiteetin. Ja nämä erilaiset symbolit on erittäin tärkeitä valtioiden identiteetille. Niinpä Euroopan unioni haluaa myös omat symbolit ja ne kansalaisille vahvan tunnesiteen niihin. Ja EU-lippu on sitten yksi esimerkki siitä. Ja sitä toistamalla ja tekemällä sen näkyväksi kansalaisille halutaan nimenomaan aivopestä kansalaisia tottumaan ajatukseen, että he itse asiassa asuvat valtiossa nimeltä Euroopan unioni. Ja toinen symboli on sitten Euroopan unionille tämä niin sanottu kansallishymni, oodi ilolle, onko se sitten Beethovenin sävelmä. Ja siitä oli nyt Suomen lehdistössäkin nousi tämmöinen skandaali esille Euroopan parlamentin täysistunnosta Strasbourgista,
kun vähemmistö mepeistä ei suostunut seisomaan tämän EUn niin sanotun kansallislaulun aikana. Eli kun soitettiin tämä Oodi Ilolle. Ja siellä yksi istuneista Euroopan parlamentin jäsenistä oli Sebastian Tynkkynen. Mutta se, että niin kuin, tämä kertoo nyt vaan siitä, että Sebastian Tynkkynen ja koko perussuomalainen puolue keskittyvät niin kuin hyvesignaloimaan tässä EU-asiassa. Keskittyvät niin kuin yksittäisiin tuommoisiin symbolisiin juttuihin mukaan vastustaessaan Euroopan unionia. Mutta perussuomalaisilla on nyt erittäin tärkeä rooli siinä, että he ajavat ja tukevat tätä Euroopan unionin integraatiota tässä ulko- ja turvallisuuspolitiikan ja sotilaallisen varustautumisen alalla. Ja tässä on se, että niin kuin näitä oikeistopopulistisia valeopposition puolueita käytetään ajamaan sitten Euroopan unionille tärkeitä suvereniteetin lähteitä, kuten tätä kykyjä sotilaspolitiikassa sekä rajavalvonnassa. Eli kun nämä oikeistopopulistiset valeopposition puolueet kritisoivat paljon maahanmuuttoa, mikä on tietysti täysin hyvä asia, koska niin kun, valtiolla tulee olla oikeus päättää, ketkä sen alueella ovat, niin he kumminkin kanavoivat loppujen lopuksi tukensa EUn vahvistamiseksi. Et sen sijaan, että perussuomalaiset ajaisi esimerkiksi Schengen-alueen alasajoa, niin Jussi Halla-aho on nimenomaan sanonut, että hän kannattaa Suomen Schengen-jäsenyyttä, mikä on täysin pähkähullua, koska se on nimenomaan Suomen maahanmuutto-ongelmien se päälähde. Eli Suomella ei ole enää rajavalvontaa toisin kuin oli esimerkiksi Venäjän vallan aikana 1800-luvulla ja 1900-luvun alussa. Okei, vielä tästä valeoppositiojutusta liittyen näihin symboleihin, niin silloin kun 2019 eurovaalien jälkeen perustettiin tämä muka kansallismielinen identiteetti- ja demokratiaryhmä, niin siellä oli myös tämä italialainen Lega-puolue, joka oli noussut kansan suosioon sillä, että he kritisoivat vahvasti Euroopan unionia ja vastustivat jopa Italian eurojäsenyyttä. Niin kuitenkin sitten sille menestyksekkäiden vaalien jälkeen tämä Italian Lega-puolue ei suostunut muiden kansallismielisten puolueiden tapaan istumaan tämän Oodi Ilolle niin sanotun kansallishymnin aikana. Eli nämä oikeistopopulistiset valeopposition puolueet eivät ole tosissaan tässä EU-vastaisuudessa valitettavasti. Kiitoksia.